vaimolleen, sanoi luurin I love you. Viesti jäikin matkalleen, vaimo kuuli laivaantuu. Mietti sitä hetken, päätti tehdä retken. Pisti päähän hatun ja osti menolipun. Ressa soitti Ruotsiin, sanoi sinne heippo dei. Huppui pointti vissiin, kunkku kuuli hip ja hei. Tuumi tuota tovin, päätä särki kovin. Mitä kummaa tarkoitti nyt Suomen presidentti? Presidentin puhelin on rikki, juttuu kiinni näppäimet, ääntä pätkii mikki. Pressan matkapuhelin on rikki. Pressa soitti korjaamoon, käski sitten korjatkaa. Soitto joutui kampaamoon, käsky kuului harjatkaa. Toki sitä tottelivat, vaikka vähän kummeksivat. Tilanne on halju ja asiakas kalju. Presidentin puhelin on rikki, juttuu kiinni näppäimet, ääntä pätkii mikki. Pressan matkapuhelin on rikki, presidentin puhelin on rikki, juttuu kiinni näppäimet, ääntä pätkii mikki. Pressan matkapuhelin.